Mä en itse tupakoi sen takia, että mä oon lapsena ollut tosi paljon tupakoivien ihmisten ympärillä ja oikeastaan sieltä saakka inhonnut sitä savun hajua. Ja se on ollut aika vahva itsellä, että kun mä en kestä sitä hajua, niin mä en myöskään halua sitä maistaa. Ja ei ole oikeastaan yläasteella ollut ikinä mitään sosiaalisia paineitakaan siitä, että pitäisi alkaa polttamaan, koska muut polttaa. Niin se on aika vahva päätös ollut ihan pienestä pitäen. Eteen polta. No, hiusalalla siitä on hyötyä tietenkin se, että asiakas ei haista sitä, että mä en polta. Ja se on hektinen ala aika monessakin tilanteessa, joten siinä toisaalta ei myöskään ehdi ottaa sitä taukoa. Ja eihän se tietenkään hyvälle näytä, jos työntekijä on siellä työpaikan ulkopuolella polttamassa. No, tässä hiusalalla aika vähän, että se on yleensä ollut nyt liittyen siihen, että kun ollaan siellä työharjoittelussa, että se on se yleinen sääntö ja mitä on työpaikoilla ne säännöt, niin niitä noudatetaan. Mutta sitten toisaalta ei muulla tavalla oikeastaan. Et silloin kun mä lähihoitajaksi opiskelin 6 vuotta sitten, niin silloin se oli paljon enemmän koulussa sen alan takia ehkä esillä sitten monellakin tavalla. Harjoittelupaikoissa useimmiten on se sääntö, että ei polteta. Et siihen ehkä asennoituu aivan toisella tavalla, koska se on se sääntö. Ja se vaikuttaa, jos sitä rikotaan, niin siihen koko työssä oppimisjaksoon. Et koululla ei ehkä kauheasti pystytä vaikuttamaan siihen, että onko opiskelijat tupakoimassa vähän tuolla pidemmällä vai ei. Ei, mutta itse mitä huomasin silloin lähihoitajakoulussa, niin tosi moni luokkalainen halusi lopettaa. Et ehkä sitten pitäisi tavoittaa tällaiset opiskelijat, jotka on miettinyt sitä lopettamista, ja vähentää sit sitä sellaista, että älä polta ja tällaista kampanjointia. Et mieluummin sitten se näkökulma siihen, että okei, että sä haluat lopettaa ja keskitytään siihen. Siihen sitten, että pystytään tukemaan sitä lopettamista. Mä luulen, että sellainen niin kuin vertaistukikeskustelu on aika hyvä. Et ei sellainen paapominen, että älä polta sen takia, että voit aiheuttaa itsellesi näin ja näin. Et mieluummin sit lähestyy sitä ehkä sitä syytä siellä takana, että miksi on alkanut joskus polttamaan ja minkä takia nyt sit on päättänyt lopettaa ja sitten mitä sieltä ikinä tuleekaan siitä tupakoivalta nuorelta, niin siihen tartutaan sit siihen syyhyn ja sen avulla lähdetään sitten miettimään sitä keinoa yhdessä sen opiskelijan kanssa. No tietenkin sellainen avoin tukeminen näiltä, jotka ei polta tai jotka itsekin polttavat, että ehkä se aikuispuolella enemmän näkyy sellainen tukeminen siinä, että vaikka itse polttaa, niin silti on kaverille, että hei, hieno juttu, jos lopetat, kun ehkä nuoremmilla on sitten se ajatus enemmän, että siinä se sosiaalinen paine.